niin, päivää taas kaikille. Nyt tultiin käymään mökillä yhden yön heitto, kun pojalla alkoi kesäloma ja koulut loppu. Tämmönen pikkuinen rannalta kalastelu iltama tuossa ja sehän meni oikeinkin hyvin, että sai semmosen 1,5 kiloisen säynävän. Otti semmoisen punaiseen lottoon. Ja tietenkään ei ollut silloin kuvauskalusto mukana, niin sehän jäi videolta pois. Ja tässä on tämmönen pikku lyhykäisvideo sitten tästä mökkeilystä. Niin, pannaan vähän lottoa kehi. Nyt on aika satamaan vettä. Äsken sai tuossa 1,6 kiloisen säyneen ja vähän myöhemmin niin semmosen tuppihaun. Vai se kilopainona se oli. No, tämä spanieli vähän yliinnokas kalastaja. Pitää olla puussa kiinni. Minä en saanut säydettä saatetta noin isoan, oli mä ensin vähän ihme, että mikä hitto täällä on. Säynehän se. Vesi sai vaan ylti. Kattokaa, mä näytän. Tuossa se. Säynen ilmanrakkonen, jotakin tommosia hyönteisiä siinä. Onko ne niitä vesimittareita vai mitä ne nyt on? Miksi niitä sanottiin? Vettä alkoi satamaan. Siinä sitten ilta pojan kanssa. Tässä näitä mökinrantoja kulettiin ja heiteltiin. Muutama pieni ahave ja pieni hauki tuli siinä. Yksi oli semmonen sopiva kokoinen ruokakala, mutta ei sitä sitten otettu, kun saatiin sen ison säynävän. Se sitten savustettiin illalla. Ei tässä eka 5 heittoa. Tuu vähän tänne päin. Jos tässä on kala, niin sä saat. Tuolla kävi kalaa pinnassa. No, ota sinä, jos saa. Jos mä etin tappaa sen haavan. En mä etin saada sen. Niin vaan, otetaan. Mutta se syöni. Heitä vähän sinne vasemmalle. Tänne. Niin. Oota, kun vähän katsottais niinku lumen raasta alle. Niin. Vittu. Oho. Saatiin toisen. Ai se. Kilpäilö. Älä kovin. Ei me ihan umpisilomassa. Saahan tuo uusi. Tätä ikä. Hyvä.
Aamulla koitin vähän matonkia laiturilta ja ei ollut kalat liikkeellä ja sitten vähän kävi vilkuttelemassa sieltä, mistä niitä haukia eri saatiin, mutta eipä tullut mitään. Ja sitten jos joku videolla ihmettelee, miksi spanieli on laitettu yleensä aina puuhun kiinni, eli se nellaspanieli, niin tässä tulee tämä aamuisesta kalastuksesta videopätkä, jos nella ei ollut kiinni. Näette siinä. Joo, eipä nyt tullut kallaan. Eilen sain tästä tästä tuli se säynävä ja kaksi haukia sain. Yksi oli niin pieni, että sitä voi laskea. Nyt se melkein kaatu. Nyt on sitten kotia lähden aika. Joo. Lähetä.